No niin, katsottavasti nyt lähdetään katsomaan tätä litium-akkua. Eli mulla on tämmöinen paketti nyt. Eli siinä tulee se akkulaturi ja sitten akkuvahti. Ja tämä on tarkoitettu nimenomaan keulakoneelle. Koneelle ja siinä nähdään, että akun elinikä on 4 kertaa pidempi kuin lyijyakku. Joten akkujen hinta on verrattuna lyijyakkuun on pieni. Siinä on ominaisuuksia, ne on paljon kevyempiä, pienempiä, nopeampi lataus, kestävät suuret purkausvirrat, ei itse purkausta, ei ympäristömyrkkyä, kuten lyijyä, elohopeaa tai kadmiumia. 4 kertaa pidempi käyttöikä alentaa kustannuksia. Eli tämmöisen litiumakun tunnissa latto täyttö ja siihen pitää sitten olla pitää muistaa niin turvallisuus niin omalla ne sille kuuluvalla laturilla vai laata näitä litiumakkuja, että niitä ei saa mennä lattomaan sitten tuollaisella tavallisella lyijyakulle tarkoitetulla laturilla. Aina kannattaa kysyä niin kuin täällä elektrotorillakin, niin ne siellä jos tilillä on, niin neuvoo kyllä tarkasti, että mitä rakentavat semmoisen paketin jokkaiselle kyllä, että tullaan oikeanlaiset vehkeet. Ja niin kuin se akkuvahti tullaan tässä kanssa mukana, joka sitten valvoo sitä akkua ja näin poispäin, että siinä ei pese mitään tapahtumaa yllättävätä. Joo, siinä on se akku ja tämä minä laitan tosiaan keulakoneelle käyttöön ja tämä painaa 11,5 kiloa. Eli vertauksena kun mulla oli se AMG-akku, niin entinen akku, niin se painaa 27 kiloa. Että huomattava ero on painossa ja tämä on 60 amperinen tämä litiumi ja se korvoo 100-120 amperisen lyijyakku. Ja ei ole muutenkaan niinku iso kokone. Ja vappaa asennus. Pystyy vapaasti asentamaan minkälaisen asentoon haluaa. Tämä onko se kylellä vai miten se on, että sillä ei ole mitään merkitystä. Ja turvallinen on, litiumakut on turvallisia oikein käytettynä. Ja ei reagoi hape eikä veden kanssa ollenkaan, eikä ole itse syttymistä ominaisuutta. Että se on turvallinen, kun muistaa vaan sen, että kysyy, niin kuin minäkin olen kysynyt elektrotorilta, että miten näihin kanssa pelauttaa ja näin, niin ei itselläkään ole litiumia ollut ennen, niin ne kyllä neuvoo siellä ja sitten tärkeää on, että siinä on tämä oma siihen käyvä laturi. Laturi, että sitten jos sitä mennään lattailemaan jollain eri laturilla, niin sitten voi hajota se akku tai tulla jotain muita ongelmia. Että Ja sitten se akkuvahti, tämän näköinen kapistus, niin tämä valvoo sitä, että kun siinä litiumissa ei saa se jännite, ei saa tipahtoa. Tipahto liian alas, niin tämä valvoo sitä systeemiä, että se ei niin ei tapahdu ja jos niin tapahtuu, niin tämä kytkö se heti pois pientä sitten irrottaa sitä keulamoottorista, että se on ehdoton se akkuvahti siinä. Ihan normaalisti muuten pystyy sitten tavallisen suoraan se lyijyakun tilalle sen asentamaan ja katsotaan vielä sitten toisessa videossa vähän sitä asennusta, että miten minä sen tunnen laita. Mutta semmoisille varmaan kalastajille nimenomaan, jotka kalastaa ja näe ja haluaa akulta tehoja ja pitkäikäisen akun, niin litiumi on silloin hyvää valinta ja
Jos miettii nyt, että AMG-akulla niin pari päivää pärjäs, niin pari päivää suunnilleen niin keulamoottoria käytti, niin litiumilla se voi melkein tuplata sitten, että tuplata, että saattaa se 3-4 päivääkin, niin mennä, että ei tarvi, sitten tarvii vasta laata. Ja sitten kun siinä on niin nopea se lattaus, että se on tunti tuota hujahtaa, niin akku on taas käyttövalmis, niin itse rupesi tosiaan niin paljon kuin kuulin näistä litiumista ja näin, niin ensimmäistä kertaa rupesi kiinnostamaan, että pakko hankkia tämmönen itselle, niin siinähän sen näkyy sitten kaaven aikana, että miten se pelittää ja näyttää sitten voi tarkemmin niitä kokemuksia kertoa. Ja tiellä näkyy, niin siinä on litiumakut 12V, tiellä on sitten 12-96, eli näitä saa monenlaisia järjestelmiä tai akkupaketteja. Tämä on monenlaista. Issohi pennesi. Mihinkä tarvittava mitä enemmän akkusysteemejä, niin sieltä löytyy melkein kaikki. Kaikkiin systeemeihin, niin litiumakuutteita elektroturista.